niin, päkitsi haettu. Ja samalla hain yhden maitojuoman, niin saa puuron kanssa maitoa. No niin, mitä sieltä paketista löytyy? Löytyisikö ryöpi? Olisiko ryöpi? Olisiko ryöpi? Ei ole ryöpi! Tuli tällainen hikiasema. Uusi hikiasema tuli. Näkee lämpötilat paremmin. Uusi hikiasema. Hikiasema, joo. Tuskin on pattereita sisältäytyy. Laittaa tänne patterit, jos sattuu löytymään. Ei muuta kuin testaamaan toimiiko. No niin, hikiasema on asennettu. Hikiasema on asennettu, löyty ruuvejakin. Mitäs tää vanha mittari näyttää? 2-5. 2-5. Tossa on ton vanhan hikiaseman anturi. Tai se on tuolla jossain, tossa roikkuu. Täällä on sit tää uusi. Uusi anturi on tossa. Tässä näyttää 2-7. Ulkona ilmeisesti. Näitähän voi nyt vähän vertailla. Tässä on tää vanha, no se on sisällä näyttää 2-5 ja ulkona samaa. Ja tässä on tää uusi. Näyttää ulkona 2-5 ja sisällä vähän enemmän, 2-8. Äsken se näytti 30, mutta tää nyt muuttuu koko ajan. Koko ajan muuttuu. Mutta kyllä täällä sisällä rupee lämmin olemaan, että täytyy laittaa kanvakki kohta pörrään. Tällaisia uusia leluja. Uusi hikiasema. Uusi hikiasema. Nauttikaa helteestä. Kohta ne loppuu onneksi. Näihin kuviin.